poliisirinnasta. Reisi luusta alaspäin, polvikoho ylöspäin. Tunne tukialan takareisi. 90 asteen kulma. Varo, että kaadu tänne venytettävälle puolelle, eli tunne ranka lattiassa. Oina suoraksi. Ja sama juttu, että pieni rako koetat pitää selän alla, selkä venyy toiseen suuntaan. Lepittele jalkaa, jos hermostuu, voi taputella tai silittää. Kurkista ylös. Jalat yhteen. Jätä nyt tukijalka koukkuun. Sama alku. Tunne edelleen selkä pitkänä, et paina lannerankaa liian paljon lattiaan. Polvi koukkuu. Avaa vähän ristiin, eli jos sulla on vasen jalka, niin kohti oikeita hartiaa tai päivästä. Ja laske myös alempi jalka vähän sisäkiertoon. Tulee kahden jalan X. Tuo keskilinjalle, ojenna alempi. Jalat yhteen, pitkänä alas. Ja rentoutus. Ja vielä toistetaan toinen puoli. Tukijalka koukkuun, pitkä selkä, ei lasketa lantioon kääntymään. Polveen kainaloon. Siellä venytetään jalkapohjat yhdessä. Vähän pitkällä selällä eteen, eli ei pyöristytä vaan vähän aktiivisemmin. Voit tukea itsestä eteenpäin. Ja sitten lähdet hitaasti pyöristämään selän. Saattele tässäkin pituutta. Samalle puolelle sivulle, kurkota kohti yläviistoa. Thank you.
jos jaksoit seurata tänne saakka. Lisää tulee. Toivottavasti päästään pian oikein tunneksi.